Ja tervetuloa taas kanavalle. Jos viimeksi syötin semmoista vähän suolasta kurkku, sit nyt ajattelin syötä mämmi. Mä en edes tiedä mitä sitä on, miltä tämä maistuu. En oo ikinä maistanut, mutta olen siitä paljon kuullut, mutta en oo ikinä maistanut. Mämmi. En mä tiedä, avataan pakettia. Katsotaan miltä näyttää. En osaa sano hajusta vielä, en osaa sano mitään. Tosiaan 500 grammaa se oli ja tai on se vieläkin, mutta kohta oli. Joo, 500 grammaa. Kai sitä pitää lusikalla syötä ja mä en tiedä miten se kuuluu syötä. Kai se jotain makeita on. Tästä tulee kello ja ajaa, niin. Katsotaan. Mämmi. Kilokaloreita tästä tulee 750. Rasvaa tulee 4,5 ja hiilihydraatteja 145. Proteiini 24,5 ja suola 1,5 grammaa. Joo. On sama paperi vielä etessä, mitä mä olin syömässä viimeksi kurkku, että siellä oli 20,1 ja tässä on 1,5 grammaa suolaa. Mutta semmoista. Tähän juotan vettä. Pelkästä vettä. Katsotaan. Tuommoista. Saa nähdä. Miltä maistuu. En oo maistanut ikinä kyllä. Mä uskon se tulee vaikea olemaan, että se taas vie aika se, että saisi kaikki loput syöty. Ei mitään, kun pistetään kello käyntiin. Hiukan vettä. Mä en tiedä edes tarviks tähän vettä, mutta varmuuden vuoksi. Niin. Niin. 3, 2, 1. Joo. Niin kuin mä arvasin, että siinä vielä aika toi, että saisi kaikki ne lopput siitä syöty kiinni. 50 sekuntia meni, puoli kiloa. Oliko se puoli? Oli. Joo. Maku ei ollut ehkä kaikesta paras. Semmonen. Jos joku tarjoaa, kyllä mä syön pois, mutta en ostaisi enää toista kertaa. Mutta ehkä se olisi vähän parempi. Mä en tiedä, ehkä se kuulus lämmittää tai tehdä siihen jotain. Uskon, jos ottaisi tähän vielä maito, punaista maito, se maistuisi varmaan paremmin. Ja jos söisi hitammin, se voi olla kans, että maistuisi vähän paremmin, paremmalta.
Mutta semmoinen melkein niinku pystyis ihan just ja just niinku ops suuhun ja neelama heti, mut sit sen välillä tuleekin jää vähän niinku, se on semmoinen just ja just. Mä otin kyllä siihen tosiaan vettä. Jos harjoittais vähän aikaa, kyllä ehkä pystyis niinku syömään melkein niinku rahkaa. Et vanielat se tai jogurtti. 50 sekuntia, puoli kilo. Se video oli siinä. Pistääkö tää kanava tilaukseen? Pistääkö meidän kaikkien muut kanavat tilaukseen? Linkit löytät alta. Se video oli siinä. Se on moro.